Se on tervetuloa Tapio Teen kyytiin. Tämän illan ohjelmassa on e-fatbike-ajelua Ruunaalla Lieksassa. Olen tässä tosiaan perinteisellä Pohjois-Karjalan reissulla niinkö yleensä tähän aikaan joka vuosi heinäkuun loppupuolella. Nyt toista vuotta peräkkäin vietän osan ajasta täällä Lieksassa Ruunaalla. Ja tänne sitten kun tänään majoituttiin, heti ensimmäinen homma tietenkin oli, että täytyy mennä kysymään respasta, että onko noita e-fatbikeja vuokralla. No niitähän sattui tälle illalle olemaan vapaana vissiin jokainen. Tein tuossa yhteistyötä oman lompakkoni kanssa ja päätin, että no tämmönenhän pitää ajohon saada tälle illalle. Kello on nyt 8 siis illalla ja mulla on 3 tuntia aikaa tällä ajella ennen kuin tämä pitää pallauttaa. Ja tässä nyt vähän ajelen näitä mettäteitä pitkin ja kartasta vilkasen, että mistä kohti lähtisi hienoja polkuja ajettavaksi. Että ei muuta kuin pidelkäähän penkistä kiinni. Voi olla eeppistä menoa luvassa tänään. Kattelin karttaa sen verran, että kun tätä tietä pitkin semmoisen 600 metriä ajan, niin vasemmalle päin käyty toinen metsäautotie, jonka päästä edelleen haarautuu polku, joka menee aika lailla sen tien suuntaisesti, joka saapuu tänne paikkaan, jossa majoitun tällä kertaa. Mä oon tosiaan päiväistuskellut autossa tänään ja sillä ajattelin, että otetaan tämä ekan illan ajot tällainen aika rauhallisen höntsäilyn kannalta. Kunhan vaan nyt nautin siitä, että pääsen jollakin välineellä pyöräilemään, toteuttamaan tätä omaa lempiharrastustani, jonka parissa niin kovasti viihdyn. Ja tosiaan pyöränä on muuten tämä terässiipi Rentofat. Mulla on vuoden takaa myös video, jossa mä tämmöisellä samanlaisella pyörällä ajelen täällä Ruunaalla tonne Siikakoskelle kaverini kanssa. Nyt kun majoituttiin samaan paikkaan, niin oikeastaan tiesi mitä odottaa, kun tämän vuokraamaan menin. Ihanaa! No niin, empiirinen havainto. Tämmöstä mitäs uraa tämä nyt lieneekään, kattelee itse ja tee päätelmät. Mutta tässä kun on avustustaso 1 päällä, avustus on hyvin kevyyttä. Ja seuraava temppu voisi olla, että säädetään avustustaso tuosta 1 tasolle 2. No joo, vähän kun kammelle jalkaa näyttää, niin se kyllä heti alkaa tuo sähköjeesaahan pikkusen enempi. Onhan siinä nopeusmittarikin hyvänä aika. Hyvin keveillä kammen polkaisuilla vauhtia on tuommoinen 17-18 kilsaa tunnissa melkein saman tien. Ja siis ei haittaa risut, ei männynkävyt, ei mikään. Siinä on vähän keppiä, jos mitenkin päin, poikittain pitkittäin. Jahas, ja tämä metsäautotieura loppuu tähän. Tässä on tämmönen silmukka. Lähteekö tästä mitään polkua? Ei, tuossahan menee. Kunnon singleträkki. Hei, tuo voi olla ihan parasta. Mahtavaa. Mutta ennen kuin mä sinne singleträkkille lähden, niin sitähän vois vähän vielä testailla tällä samalla metsäautotieuralla, että miltä tuntuu avustustaso numero 3. No niin. Ja tässähän ei tarvi muuta kuin suunnilleen ajatella polkevansa kampea, niin pyörä lähtee vetämään heti. Siis jos rällätä haluaa ja kuvitella olevansa joku oma elämänsä enskakuski, ei muuta kuin 3 päälle. Otetaan nyt kunnon vauhit. Rengaspainet on sen verran löysällä, että ei tunnu kivet. Ei mikään. Nyt mennään 2/4. Semmosena havaintona, että jos sinulla on terässiipi, Rentofat, sähköläskipyörä
niin säädäpä siitä tuommoinen avustustaso numero 3 päälle ja voin semmoisen lentävän kokemuksen taata. Ja jos on tosiaan rengaspainet alhaalla, niin siinä saa olla melkein mitä tahansa tuossa ajouralla, eikä tunnu missään. No niin. Mutta nyt sitten päästään single-trackille. Nappaapa sinulle tästä taas hyvä ystäväni tämmöisen screenshotin kartasta, niin näet sen kohdan, mistä tuo single-track lähtee. Ja voisin ihan huvikseni pistää tämän GPS-masiinan piirtämään jonkunlaista jälkeä tämän illan hauskuutuksista. Mitä muuta minä voin sanoa muuta kuin, että tämä on ihanaa. Pieni kivi siellä näkyy olevan keskellä polkua. Se ylittyy kevyesti. Edelleen on siis kevein vaihde ja kevein avustus. Ja sanotaan nyt vaikka tämmöisissä olosuhteissa, että kun on kokeillut ihan luomuläskiäkin, niin en huomaa isoa eroa luomuläskiin. Hyvin pieni on tuo avustus, mutta klikataanpas kakkoselle. No heti alkaa kulkea vähän reippaammin. Sanomattakin selvää mitä tapahtuu. Moottori jeesailee. Eikä tunnu kivet vieläkään missään. Tipautetaanpa siitä taas ykköselle. Minä, joka tykkää rauhallisesta ajelusta, ehkäpä nautin siitä, että tämä pyörä jeesailee mua pikkusen ja sitten saa omilla fyysisillä voimillansa tehdä pyörän etenemisen eteen hiukan enemmän työtä. Ja toisaalta kun moottori ei niin aggressiivisesti avusta, niin pyörä tuntuu helpommalta hallita. Tämän polun äärellä tämä maasto on tämmöistä mukavan kumpuilevaa. Polku on varsin kapea. Polku mutkittelee. Koko ajan saa tehdä sellaista pientä kikkailua. Lukea niin sanotusti maastoa, niin kuin lajin luonteeseen kuuluu. Katsoa, että onko kiviä edessä, onko juuria, kääntyykö polku mihin suuntaan. Ihan maastopyöräily perusjuttuja. Tietysti, koska minä en ole ekspertti tässä lajissa, tämmönen höntsäilijä lähinnä, niin löysäpaineinen fatbikein rengas, se antaa paljon anteeksi mahdollisia amatöörikömmähdyksiä. Ja kun karttaa katsotaan, olen menossa tässä kohti. Polku muuttui ylämäeksi. Onneksi on sähköä. Nyt kiivetään kivien yli. Ihanaa. No niin, nyt vaan kieli keskellä suuta ja keskivartalo tiukkana. Läpi pitkoksien. Markettimaasturilla tämä voisi olla vähän kuumottavaa. Mutta mikä se näin sähköläskillä? Se oli aika easy temppu. Nyt mä oon tosiaan jonkun aikaa ajellut avustustasolla numero 2, mutta koska tulee ylämäki, vaihtakaamme 3. Mitäs tää säästelemään? Nyt on taas tämmöstä iisimpää polkua. Vaihdoin avustustason 1. Niitä voi tosta nappuloimalla kätevästi veivailla vaikka keskeen ajoon, jos tuntuu siltä. Ja Hans, metsätien ylitys. Ja siellä näkyy olevan vähän jyrkempää nousua sitten, niin ei muuta kuin 3 vaan päälle ja fiu! Aivan heittämällä nousee. Tässä missä polku on helpommin ajettavaa, uskaltaa päästään nopeuden
tuonne jopa 15 kilsaan tunnissa. Ja kyllähän tässä pätee tietysti se lainalaisuus, mikä varmasti kaikissa pyöräilyssä, että ei se sähkötä tai maastoalue, se pitää kuljettajan tehdä itse. Kartta näyttää kyllä, että polkua kulkee tuohon suuntaan, niin kuin minä ominkin silmin näen. Ja sitten tämä on myös poluksi merkattu tämä heinikkoinen metsäpohjainen, mikäli kelkkaa ajoura. No, se ei kuitenkaan nyt hirveästi houkuta. Mä ajelen tästä tuonne menosuuntaan takaisin siihen metsätielle. Suunnitelmana on käydä täyttämässä mehupullo tuossa mökillä ja katsoa, mitä tämä ilta vielä meikäläiselle tarjoilee. Fatbikehan mulla on vuokrattuna kello 20:23 ja mä oon nyt 1 tunnin täällä höntsänyt ja mä oon aivan hikimärkä. Mutta tämä reissu ei ole vielä ohi. Revitään hauskuus irti tästä gravelistakin. Pienet kivet lähinnä lentelee. On se vekotin. Ja tässä tosiaan näkyy tämä GPS-jälki siitä polun alusta aina oikeastaan tänne mökille asti, kun mulla jäi tuo GPS:n piirtäminen päälle. Saat siis vähän ideaa, että minkä verran siinä suunnilleen matkaa tuli. No niin, nyt sitten pikku kipaisu mökille, pikainen huoltotauko ja jotakin hauskuutusta sen jälkeen vielä. Tässä on tämän paikan päärakennus, mistä mä tämän fillarin kävin hakemassa. Niitä on tuolla seinää vasten muutama samanlainen. Tästä lasketellaan tonne rantaan. Kaunista pohjoiskarjalalaista kesäiltaa ja järvimaisemaa. Tuntuu, että tänäkin vuonna kyllä on ollut oikeassa paikassa oikeaan aikaan action kamera päällä taltioimassa näitä kesän tunnelmia tästä pyöräilyharrastuksen ääreltä. Se on mukava harrastus tämä videoblokkaaminen. Se on pieni vaiva antaa vähän kameroitten laulaa ja kertoilla näitä tunnelmia tästä ajon ääreltä ja sitten videon välityksellä edittipöydän kautta jakaa näitä hetkiä. Joo, siinä lukeekin, että Koskille. Se tarkoittaa, että sinne päin lähden ja katsotaanpas taas tätä karttaa. Eli olen tässä kohti, missä näet ton sinisen merkin. Jos pyöräilee näitä polkuja koko matkan Siikakoskelle, tulee kohtaamaan sekä semmoista meikäläisen mittapuulla helppoa polkua, kuten tämä, ja sitten vähän semmoista haastavampaakin menoa, missä minä ainakin pistän tunkaten. Nyt kun tuossa on semmonen tunnin verran ajelua jo alla ennen tätä sessiota numero 2. Mä ajattelin, että mä ajelen sen verran, kun hyvältä tuntuu. Juurakoita. Tällä polulla tuntuukin olevan vähän enempi juurakkoa kuin tuolla edellisellä. Vaikka melko kesyähän tämä polku on. Ei ole samanlaista kivikkojuurakkojumppaa kuin vaikka Helsingin keskuspuistossa. Sitä huomaa kyllä, kun kävin tunnin verran lämmittelemässä. Pikkusen rohkeammin uskaltaa jo ajella. Löytyy tuntuma. Muistaa vähän, mitä kaikkea tällä uskaltaa tosiaan tehdä. Voisin lyödä vaikka karkkipussista vetua ja ehkä jopa kahvikupillisesta, että tällä 3 tunnin vuokra-ajalla mä en saa mitenkään akuvarausta kyllä kulumaan nollaan. 100% on kulunut semmonen 10% ja vielä tuo mittari sanoi, että 90% on jäljellä. Voin taas vilkaista vähän karttaa ja näyttää, että missä kohtaa ollaan menossa. Eli siinä, missä on sininen piste, minä olen nyt tässä polun ja metsätien risteyksessä.
Ja tästä olisi semmonen noin kilometrin polkuosuus tästä eteenpäin seuraavalle metsäautotielle. Tämä on ainakin semmonen spotti, joka vielä ansaitsee ehdottomasti tulla tsekatuksi. Helppua nautinnollista neulasbaanaa. Tämähän on tämmöstä, mitä ajelisi vaikka Kyklorossillakin. Kattelin kelloa, se on nyt 21.50. Vielä vähän toista tuntia vuokra-aikaa jäljellä. On ollut kyllä yksi kesälomani nautinnollisemmista 3 tunnista tämä. Hieno alamäki. Mikä siellä tulee? Seipäistä tehty silta. Hieman on huteron näköinen. Vaikka, no miksi ei. Sitten tämänkin mä en varmasti ajais, jos tuosta sillalta ottais hyvät vauhit. Semmonen vahva déjà vu-ilmiö valtaa nämä hetket. Minulla on sellainen olo, että olen taluttanut tässäkin kohtaa varmaan viime vuonna heinäkuussa. Tähän hintaan sisältyy tämmönen ilmanen luontainen männynoksa-hieronta. Ai kun raapiikin niin mukavasti. Jahas. En tiedä onko harhautunut polulta näköjään. Varmaan olisi pitänyt seurata jotain toista polkua. Tulin jonkun vuokramökin pihalle, mutta en onneksi ketään häiritse, koska mökki on tyhjä. Siitä vielä lähtis polkua ajettavaksi. Katsotaan taas karttaa. Edelleen sininen pallura näyttää tässä kartalla meikäläisen tämänhetkisen lokaation. Ja kun mökiltä lähdin, siitä lähtien on tullut 3 kilometriä ja vähän päälle ajelua. Toki täytyy huomioida, että siinä on suhailua edes takaisin, koska olen tuossa metsässä vähän pysähtynyt hienoissa spoteissa kuvaamaan B-rollia, mutta siis tämän näköistä GPS-jälkeä pitkin on tuosta mökiltä ajeltu tänne. Paikan nimi näkyy olevan Siikaranta. No niin. Joko mä en vaan osaa tai sitten pedaalia ja kiinni 2 risun väliin. Jos olisi enemmän semmonen tähän hommaan rutiinoitunut kaveri, niin sehän vaan olisi yksi suhaus, kun tämmönenkin polku olisi ajettu, mutta tiedättekö, eihän mä ole enää polulla ollenkaan. Nyt voi olla viisainta muuten kääntää vaikkapa takaisinpäin. Olisiko mä tuommoisen reilun 600 metriä tuosta Siikarannasta tullut ja olen siinä kohti, missä on tuo sininen pallura. Alkaa huomaa, että mehtään tulee pikkuhiljaa hämärä. Oman mukavuuteni ja turvallisuuteni kannalta katson viisaksi kääntää tuo pyörän keulan takas menosuuntaan ja painella sinne, mistä tulin. Toivottavasti sinulla, hyvä ystäväni, on ollut nautinnollista kyytiä eFat-Biken virtuaalisella tarakkapaikalla tämän videon välityksellä. Lähdin tosiaan pitkän automatkan päätteeksi, hieman tietysti päivällistä syötyä, niin pari tuntia matkan päättymisen jälkeen fatbikella ajelen, kun ajattelin, että tässä saa hyvät tommoset
3 tunnin iltaliikunnat autossa istumispäivän päälle. Vähän on koittanut näistä vermeistä kertoa ja pikkusen esitellä, että missä minä tykkään tällä Ruunaalla ajella. Metkoja pelejä nämä on, kun lähet poluille. Varaa juotavaa, varaa syötävää. Kerro kavereille ja ystäville ja tovereille missä menet. Pidä hauskaa. Voin taata, että jos vähänkin pääset vartalohallintaa tuolla poluilla käyttämään, niin sulle tulee hiki. Nyt mökillä on sauna lämpimänä. Tein siis tämmöisen ratkaisun, että mä poljen tätä soratietä tähän isommalle tielle. Sitten vähän matkaa tästä katsottuna Vasuriin. Ja sieltä sitten sen viimeisen, mitähän siinä tulisi ehkä reilu 600 metriä sitä polkua pitkin tonne mökille. Ja aivan upean punertavan taivaan ja auringonlaskun aikaan osuin tähän isommalle tielle. Ai. Kyllä jos joskus on ollut olosuhteet kohillaan pyöräilyharrastusta ajatellen, se on ollut tänään kyllä kans. Sieltä taitaa lähteä vasemmalle tienhaara, josta pääsen ajamaan vielä tämän illan viimeiset polkuetapit. Eli tästä kun karttaa katsoo, niin pystyy helposti lukemaan, että vähän matkaa tuonne päin ja sitten oikealle kääntyy se polku, joka vie takaisin. Nämä metsäautotiet on siitä mukavia kyllä, että jos haluaa käydä tiettyjä polunpätkiä täällä fiilistelemässä, eikä halua vaikka ajaa tuon mäntyryteikön läpi, jossa neulaset mukavasti ihoani hieroivat, niin voi sitten ottaa näitä shortcutteja, jopa asfalttia ja sitten näitä gravel-teitä pitkin. Ai että, fiilis on sanoin kuvaamattoman hyvä. Voi onneton homma. Alkaa tulee hämärä ja mä oon 10 minuuttia tässä varmaan pyörinyt tätä kameraa ehtimässä. Senkö johonkin tänne kannonnokkaan jättää, niin pitäisi kyllä joku lippusiima pistää siihen ympärille. Ne on kyllä paha. Pistä väsyneenä kamera tuonne johonkin ja aja fiiliksissä fatbikella ohi ja mihin mä sen jätin. Ei mitään. Kaikki siis tapahtui turvallisesti tämän vuokrapyörän vuokra-ajan puitteissa. Ainoastaan kamera meinasi fotogeineen jäädä pohjoiskarjalalaiseen metsään. Pyörä on palautettu. Kello on nyt 22.55, eli vuokra-aika päättyy 5 minuutin päästä.
antoisa 3-tuntinen 2 eri session äärellä. Pistänpä tuohon vielä tosiaan tästä sessiosta numero 2 tuon GPS-kuvan näkymään ja siinä tosiaan loppupuolella hyvin näet, miten tuli vähän mehtässä pyörittää, kun tämä nyt onneksi kädessä oleva GoPro Hero 4 oli siellä jossakin mättään päällä kuvaamassa B-rollia. Eli vielä, jos kuvaatte videota, olkaa tarkkana, varsinkin hämärässä, mihin kameranne laskettaa. Mutta tämän päivän pyöräilysessiot on tässä. Hyvä ystäväni, minä kiitän sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän videon. Toivotan iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Ja takkuu varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Niin, ja kysymys siitä, olenko hommaamassa omaa fatbikea? En toistaiseksi, mutta tämä ei välttämättä ollut viimeinen fatbike-sessio tällä reissulla täällä Ruunaalla. Kenties jatkoa seuraa. Mä en tiedä mikä mua tässä kuumottaa. Luulisin, että helppoa se on.